Kadonneiden lasten arkisto on Valeria Luisellin vahva ja koskettava teos, joka kietoo lukijan mukaansa sekä tärkeänä dokumentaarina että unohtumattomana kertomuksena. Teos kertoo tarinan pakolaisista ja heidän kohtaloistaan Meksikon ja Yhdysvaltojen välisellä rajalla. Luiselli omistaa suuren osan teoksesta erityisesti keskittyäkseen lasten ääneen, jotka ovat joutuneet eroon perheistään matkallaan kohti parempaa elämää. Kirjaa lukiessa tulee hyvin selväksi, että Luiselli on tehnyt perusteellista tutkimustyötä kuvatessaan näitä traagisia tarinoita. Luiselli ei kaihda kuvata todellisuutta, joka odottaa monia pakolaisia rajalla. Hän osoittaa, miten monimutkainen ja epäoikeudenmukainen suojelujärjestelmä voi olla, ja kuinka vaikeaa on tulla ymmärretyksi ja autetuksi, kun kohtalon rattaat alkavat pyöriä. Kirjan vahvinta antia on sen empatian voima. Luiselli kykenee luomaan syvän yhteyden lukijan ja päähenkilöiden välille, tuntee surun, pelon ja toivon tunteet, jotka pakolaiset kokevat jokapäiväisessä elämässään. Tällä tavalla hän purkaa stereotypioita ja näyttää todellisen inhimillisyyden, joka yhdistää meitä kaikkia. Luiselli onnistuu myös taitavasti yhdistämään dokumentaarisen ja kaunokirjallisen kirjoittamisen. Hän kuljettaa tarinaa eteenpäin erilaisilla asiakirjoilla, tilastoilla ja päiväkirjamerkinnöillä, jotka saavat tarinan tuntumaan entistä todentuntuisemmalta. Samalla hän kietoo kaiken kauniisti yhteen runollisilla kuvauksilla ja pohdinnalla omasta kirjoittamisestaan. Suomennos on laadukasta työtä. Sanavalinnat ovat tarkkoja ja välittävät samanlaisen tunnelman kuin alkuperäisen tekstin. Tämä mahdollistaa sen, että suomalainen lukija voi aivan yhtä voimakkaasti tuntea tarinan merkityksen ja vaikutuksen. Kaiken kaikkiaan Kadonneiden lasten arkisto on kirja, joka jää mieleen pitkäksi aikaa sen voimakkaan kuvauksen ja syvällisten aiheiden takia. Se on todellinen taideteos, joka avaa silmät ja sydämet pakolaisten todellisuudelle. Suosittelen lämpimästi kaikille, jotka haluavat oppia lisää maailmanlaajuisesta pakolaiskriisistä ja sen inhimillisestä puolesta.